Useampi pelaaja lämmittelemässä. Nyt avaus linjan taakse, ehtiikö Adeleke Akiniemi tähän ehtii! Ja tässä on sitten ottelun avaus maali! Tyynä Akiniemi menossa. Kangasniemi vastaan Akiniemi. Akiniemi kääntämällä vasemmalle jalalleen edelleen. Oikealle jalalleen ja sinne menee! Knista johtaa 1-0. Adeleke Akiniemi maalin tekijänä. Myöskään ei ole tullut. Nyt tulee kuitenkin Knistan vaarallisen näköisesti. Dani Perez, mitä tekee? Syöttö viereen ja pallo maaliin! Adeleke Akiniemi iskee Knistanin tasoihin. Lukemat taululla 1-1 ja se on kauden 3. täysotus. Siellä hakee sitä ensimmäisten. Sitten kuitenkin tulee seuraava tarjoilu. Se on hyvä näköinen pallo ja nyt tuppaa! Nyt tuppaa Adeleke Akiniemi jalkapaikan keskelle. Ja pääseekö Knistan tässä sitten nopeaan hyökkäykseen? Kyllä pääsee. Latonen ylätupa. Jarkko Mensah kolmikko toimii nyt mainiosta. Neljäkin on siellä keskellä. Ja tässä lopputulema. Aivan huikea maali. Knistan johtaa 3-0. Siitä jatkuu tämä ottelu. Viimeisen neljänneksen verran. Akiniemi pääseekö laukomaan? Kyllä pääsee ja voimalla kattoon. Omille jää kosketukset. Latonen matala pallo etualueelle siitä keskustaan ja Adeleke Akiniemi on paikalla 2-0 IF Knistanille jälleen jakson alku. Marko Mensah keskitysyritys pysähtyy ensimmäiseen, sitten Roman Jeremenko nosto, nyt on paikka Dani Perez ja Akiniemi, Knistan jo! Lietsa arvioi pallon Lettoradan väärin, nyt on Adeleke paikassa, Adeleke! Kuitenkin sitten iskun paikka, Akiniemi pääsee puolittain karkuun. Hän taitaa venyttää tästä läpi ajoin ja tekee Knistanille maalin. Täysin pelitapahtumien vastainen.